Tervetuloa Karavan uutisten seuraan. Tässä jaksossa tutustutaan Truman lämmittimen toimintaan. Meillä on tässä esimerkkinä uusi Truma S3004, joka esitellään muutaman viikon päästä Karavan Salon messuilla. Tästä uudesta lämmittimestä tulee tarkemmin juttua vielä myöhemmin, mutta nyt tutustutaan lämmittimen sisuskaluihin. Vanhemmat Trumat ovat toimintaperiaatteeltaan hyvin samanlaisia. Kaasun syöttö on täällä lämmittimen pohjassa. Alhaalla toisessa laidassa on puolestaan automaattisytytyksen ohjaus. Kaasu palaa täällä polttimessa ja siitä syntyy lämpöä. Polttimessa on sytytystulppa, jota automaatti ohjaa. Polttimen kyljessä on pieni ikkuna ja lämmittimen etulevyssä on pieni reikä ja sen kautta näkee, onko polttimessa liekkiä vai ei. Paloilman laite ottaa täältä pohjasta, joten tässä kohtaa vaunun lattiassa on reikä ja palamiseen käytetään siis ulkoilmaa. Tässä kuvassa näkyy osa lämpöelementtiä ja se kuumenee kaasun palaessa. Tällä lämpöelementin takana puolestaan on Ultraheat-nimellä kulkeva sähkövastus. Tässä sähkövastuksen yläpuolella on puhallin, joka sitten levittää lämmintä ilmaa vaunuun. Palamiskaasut johdetaan pois vaunun katolle taipuisaa metalliputkea pitkin. Putken päässä on katolla hattu. Lämmittimessä on erilliset säätimet tuulettimen nopeudelle ja lämmityksen teholle. Tuulettimen nopeuden voi asettaa automaatille tai manuaaliasentoon. Lämmittimen tehoa säätävästä kiekosta menee pitkä tanko polttimen lähelle. Tehon säätö kuristaa kaasun virtausta ja vaikuttaa näin polttimelle menevän kaasun määrään. Lämpöanturi on polttimen vieressä ja liekin varmistin katkaisee kaasun virtauksen, jos liekki sammuu. Tässä oli lyhyesti selostettuna Truman lämmittimen toiminta. Meidän YouTube-kanavan voit tilata tuosta ylhäältä. Kiitos seurasta!